Suomesta Euroopassa ja erityisesti Suomesta Euroopassa. Tämä on vähän sellainen asia tämä Eurooppa, että ajattelin, että sitä voitaisiin kysyä aivan niin kuin on totuttu, että itsenäisyyspäivänä kysytään, että mitä itsenäisyys sinulle merkitsee, voitaisiin kysyä, mitä Eurooppa, eurooppalaisuus sinulle merkitsee. Ja ajattelen, että ehkä täällä Suomessa niin kuin poikkeuksellisesti kiinnostuna monen muun Euroopan maahan, kun vietetään eurooppalaisiin vaikka forssalaisia tai hämeenalaisia tai ylimäkiläisiä. Ja sitten seuraavaksi kantahämäläisiä, suomalaisia ja lopuksi sitten kuin viimeisiä eurooppalaisia. Kun taas jossakin muussa Euroopan maissa ajatellaan, että ollaan suoraan eurooppalaisia. Se paikallisi identiteettiä. Ja ajattelin, että onko siinä syy sitten se, että tuossa kylmän sodan aikaa varmasokien jälkeen Suomella oli niin paljon tekemistä sen oman itäsuhteensa kanssa, me ei niin ehditty eikä pystytty olemaan siinä Eurooppa-keskustelussa mukana, jossa sitten nostettiin eurooppalaisuus ja Eurooppa kaikkien instituutioiden siinä asemaan, missä se tällä hetkellä on, että puuttuukin siitä. Voi olla muitakin syitä tai sitten täällä sanotaan merkitystä, vaikea sanoa, mutta sitä on joskus itse miettiä. Mutta sen sijaan kun omavaihtoisesti, kun ajattelen, että mitä se minulle merkitsee, niin täytyy sanoa, että tänä päivänä tai mitä pidemmälle aikaa kuluu, yhä enemmän se merkitsee. Et kun matkustelee tai seuraa mediaa tai työn kanssa eri kansallisuuksien tai eri globaalien suhteen kanssa tekemisissä, niin seuraa terrorismia tai oikeusvaltion ongelmia tai demokratian toteutumista tai toteuttamatta muissa maissa tai paikallisia tapoja ja kulttuureja. Niin yksi kummallinen tuntee kuuluvansa vanhaa maailmaa ja on ylpeä siihen. Ja meillä on tänään tosi hyvä mahdollisuus käydä tässä keskustelua ja kuulla sieltä tietoja ja tuoda sitten omia ajatuksia ja omia omaa lisäämään ja rikastaa tätä autokokemusta. Ja meillä on huippupuhujat täällä tosiaan Euroopassa, Brysselistä, Sirpa Pietiläinen, Euroopan ja kansallisuudesta ja Sirpa Anttila, jolla on todella vahva ulkopolitiikan ja Euroopan kokemus. Eli tosiaan toivotan teille kaikki tervetulleista. Käykää aktiivisesti keskustelua ja huomioita. Hienoa, että on saatu meidän panelistille tähän paikkaan. Tervetuloa minun puolesta. Tällaista puhutaan EU:ssa mun EU-kampanjaa, mikä meillä on.
mitä tällä EU-rahalla saadaan, niin on äärimmäisen tärkeää ja näinhän se on. Ja nostaisin tässä esiin myös sen näkökulman, että kuinka tehokkaasti me sitä EU-rahaa käytetään. Eli sen lisäksi, että mitä tästä rahaa saa, niin on tietysti hyvä myös tarkastella sitä, että kuinka tehokkaasti niitä EU-varoja käytetään. Mutta ajattelin ihan tosiaan lyhyesti aloittaa nyt vähän kertomaan tästä yleistilanteesta, niin mistä me oikeastaan puhutaan, kun puhutaan monivuotisesta EU-monivuotisesta rahoituskehityksestä ja EU-budjetista. Eli tällä hetkellä eletään rahoituskehyskautta, joka alkoi 2014 ja sen viimeinen vuosi on 2020. Eli uusi kausi alkaa vuonna 2021. Ja tosiaan, niin kuin viime mainitsin, niin niitä uuden kauden esitystä odotetaan komissiolta nyt ihan tässä lähiviikkoina, eli toukokuun toinen päivä on se julkaisupäivä. Kun me puhutaan EU-monivuotisesta rahoituskehyksestä, niin tällä hetkellä me puhutaan noin 1 000 miljardin euron potista 7 vuodelle. Eli se tarkoittaa tärkeästi ottaen, että EU-budjetti, vuosibudjetti on noin 150 miljardia euroa. Ja tällä rahalla rahoitetaan tietysti sitten näitä EU-keskeisiä prioriteetteja. Jos nyt tarkeasti katsotaan, että mihin se raha tällä hetkellä menee, niin noin reilu 37% siitä menee maatalouden tukemiseen, suurin piirtein saman verran 34% alueen rakennepolitiikkaan, EU-ulkosuhteiden hoitoon, siitä menee noin 6%, samoin kuin hallintokustannuksiin, muuttoliikkeeseen, maahanmuuttoon, karkeasti ottaen vähän noin 2%, ja sitten työllisyyteen, kasvun, kilpailukykyyn noin 13%. Eli tässä on nyt tällä hetkellä tämä EU-budjettirakente. No nyt kun sitten lähdetään keskustelemaan tulevasta budjettirakenteesta, niin on monessa yhteydessä tullut esille, että tilanne on erilainen. Meillä on noussut esille uusia haasteita, uusia ajankohtaisia tarpeita. Ennen kaikkea muuttoliike on ollut paljon pinnalla, turvallisuus ylipäänsä, kasvu- ja kilpailukyky, puolustus. Tämän tyyppiset asiat on ehkä noussut voimakkaammin nyt EU-agendalle. Ja vastaavasti samaan aikaan meillä on UK:n eroaminen unionista, eli EU-jäsenmaana on tulevalla kehyskaudella supistumassa 22-27. Ja nämä on näitä paljon palasia, mitkä tässä sitten vaikuttaa tähän keskusteluun, kun lähdetään neuvottelemaan tästä tulevasta rahoituskehyksestä. Ihan lyhyesti tästä prosessista, niin tosiaan nyt odotetaan komission esitystä. Tämän jälkeen sitten alkaa työ Brysselissä, työryhmä lähtee kokoontumaan ja samaan aikaan myös tietenkin poliittisella tasolla ministerit käyvät tätä keskustelua. Eli pääasiassa tätä rahoituskehystä keskustellaan yleisten asioiden neuvostossa, jossa Suomea edustaa eurooppaministeri Sampo Terho. Sitten loppuvaiheessa, kun neuvostot on edetty siihen pisteeseen, niin tämähän tulee sitten Euroopan neuvoston asialista, jossa on viime kädessä sitten valtioiden ja jäsenmaiden päämiehet neuvottelut tästä lopullisesta tuloksesta. Se, että milloin tähän vaiheeseen päästään, niin se riippuu siitä, kuinka nopeasti neuvottelut etenevät. Eli nyt tietenkin on huomioitava myös ensi kevään puolella Euroopan parlamenttivaalit ja siitä aiheutuvat muutokset, joten on pyrkimystä siihen, että rahoituskehyskokonaisuus saataisiin jo ennen näitä parlamenttivaaleja neuvoteltua valmiiksi. Se, että päästäänkö siihen, niin tietysti monesta tekijästä aikaisemmin nämä neuvottelut on jo huomattavasti enemmän aikaa kuin tämän 9-10 kuukautta, mitä tässä niihin EP-vaaleihin on. Ja se tulee tietysti ottaa huomioon myös tässä Suomen tulevassa EU-puheenjohtajuuskausivalmistelussa, että on mahdollista, että myös 2019 syksyllä nämä rahoituskehykset on sitten edelleen agendalla ja Suomen puheenjohtajuuskauden hoidettava. No ihan loppuun voisin tuoda tästä Suomen valmistelusta. Mennään varmaan tässä keskustelun tuoksinassa sitten tarkemmin näihin näkökulmiin, mutta nostaisin esille niin kuin
keskeistä asiaa, niin Suomenkin kannalta tähän rahoituskehitys, mutta tuli oikeastaan vähän joita samoja, mitä tuossa aikaisemmin tuli esille, mutta että ensimmäinen on tietysti yleisesti tämä EU-rahoitus ja se tavallaan se taso, että millä tasolla tätä EU-budjettia tulevaisuudessa halutaan rahoittaa. Nythän se on tällä hetkellä noin 1% jäsenmaiden BKT:stä. Onko se tulevaisuudessa 1,0 jotakin, 1,1 jotakin vaikka niin, että se on. Tämä on tietysti niin kuin yksi keskeinen kysymys tässä tulevassa kehityksessä. Sitten toinen keskeinen kysymys on nämä uudet haasteet, joita jo mainitsin. Nämä on myös niin kuin Suomen näkökulmasta äärimmäisen keskeisiä, että bruttoliikenneturvallisuus, kilpailukyky. Nämä ei ole tietenkään mitään Euroopan asioita, vaan nämä on Euroopan ja Suomen asioita, joihin täytyy löytää eurooppalaisia ratkaisuja. Ja sitten kolmas asia on nämä Suomelle tärkeät, jos ehkä voisi puhua perinteisemmistä kohteista, kun mainitsin, että tällä hetkellä maatalouteen ja rakennepolitiikkaan menee se noin 70% rahoituksesta, niin tietysti tällä EU-maatalouspolitiikalla on Suomen kannalta keskeinen merkitys. Et tässä ehkä nyt tiivistetty nämä kolme asiaa, mihin Suomen näkökulmastakin näissä tulevissa leikkauksissa on syytä. Kiitos Vesa, ja mennään sitten heti eteenpäin, otetaan meidän kaksi muuta panelistia mukaan, ja näistä tartutaan näihin kahteen kysymykseen. Eli ensimmäinen, mikä Vesa nosti esiin, oli tämä, mikä tulisi olla se tuleva Euroopan unionin budjetin taso tulevaisuudessa, ja tietenkin toisena tärkeänä tämä, että mitkä on ne painopisteet, että mihin unionin rahaa tulisi jatkossa käyttää. Konsensus taitaa olla siitä, että EU-rahankäytön eurooppalaista lisäarvoa tulisi vahvistaa, mutta siitä on eriäviä mielipiteitä, että mitkä ne painopisteet tulisi olla. Mä annan tässä Nikin sertoisantaa. Joo, kiitos. Ensinnäkin kiitos siitä, että tällainen keskustelutilaisuus järjestetään, koska Suomessa aivan liian vähän käydään kansalaiskeskustelua siitä, mikä on Euroopan unioni, mitä se tekee. Se on liian monelle valitettavasti, jotka eivät työnsä kautta ole sen kanssa tekemisissä, niin aivan etäinen. Ja sen takia nyt juuri tämä niin sanottu sauma-aihe, jolloin käännetään uudelle rahoituskaudelle, on tärkeä kohta tätä keskustelua käydä. Ja avata ihmisille, tämä on aika hyvä vertaus, tämä 85 senttiä. Mutta sitten vielä tärkeämpää on se, että mitä me olemme Euroopan unionin kautta saaneet aikaan sellaista yhteistä lisäarvoa, joka ei välttämättä keskustelussa aina tule esille. Ja niinpä mä lähtisin tätä kysymystä lähestymään, ei pelkästään kysymyksenä montako euroa, montako prosenttia, vaan ensin pitäisi keskustella siitä, että mitä me tavoitellaan. Mikä on se Eurooppa, jota me tavoitellaan ja kuinka paljon me ollaan sitten siihen valmiita uhraamaan rahaa. Nyt käydään vaan sitä prosenttikeskustelua, onko se 1 tai 1,1, 1,2. Mutta jos me haluamme esimerkiksi pakolaispolitiikkaa, Euroopan unionin rajoja esimerkiksi vahvistaa, toimivuutta lisätä, niin silloin pitää miettiä, että mitä se vaatii, jotta me voidaan sitten se käytännössä toteuttaa. Mä kytkisin tämän rahoitustason siihen, mitä me odotamme, haluamme, tahdomme Euroopan unionilta seuraavan 7 vuoden aikana. No totta kai on sitten hyvin tärkeä asia Suomen näkökulmasta, niin kuin täällä valtiovarainministeriön edustaja ihan oikein nosti esille tämän alueen rakenne- ja kohesio- ja maatalouspolitiikan, jotka ovat ne tällä hetkellä budjetin suurimmat momentit. Ja Suomihan on Euroopan unionin maaseutumaisin maa, niin totta kai meidän pitää nyt sitten toimia niin, että myöskin siitä jäsenmaksusta, joka sinne joka tapauksessa maksamme, saamme näihin meidän tärkeisiin tavoitteisiin sitä sitten takaisin. Juuri tänne tullessani huomasin Ranskan valtion lähettämän viestin siitä, että miten ne suhtautuu tähän rahoituskehykseen. Ja ilokseni luin, että se on hyvin samantyyppinen, mitä Suomi on tavoitellut siltä osin, että pidetään tärkeänä maaseudun elinvoiman kehittämistä ja maatalouden tulevaisuuden turvaamista.
Meidän pitää hankkia niitä hyviä kavereita ja Ranska on yksi niistä, joiden kanssa pystytään sitä unionia yhdessä kehittämään, tiedän sen kokemuksestakin. Eli en sano prosenttimääriä, koska haluaisin ennen nyt keskustella, että mitä me odotetaan sieltä, koska ne prosenttimäärät tulee sen jälkeen. Kiitos sen kokemuksen. Niin, me voin olla aika paljon samaa mieltä tuokaisuuden seikkailuisella tässä sanoa, että vähän sen kaupassakin ei puhuta vaan, mikä on kauppalaskun loppusumma, onko se kallista vai halpaa, vaan mistä ostetaan ja mitä siellä sitten saadaan. Ja tässä me kuultiin jo suurin piirtein, että minkä tyyppisiin kokonaisuuksiin se raha nyt sitten menee, ja meistä jokainen on sitä mieltä, että keskitytään niihin asioissa. EU on vahva ja pääsitään byrokratiaan. Mutta ihan siitä byrokratian karsimista, vaikka koko hallinto pistetään säppiin, niin ei siitä noin 10% tule, jos ajatellaan, että se on kysymyksesti koko vaikutus. No lähdetään nyt ensin sit siitä, että josko me leikattaisiin sitä kokonaista meidän oikein reippaasti. Silloin yksi vaihtoehto, että leikataan sieltä kilpailukyvystä ja kasvusta, tutkimuksesta, yleiseurooppalaista verkoista, ja koko potti on 13% ja siitä sitten vähän pienempi jollain tutkimusrahoitus, niin me saataisiin pistää lappu sillekin lukuna. Ja siitä ollaan aika yksimielisiä, että se on kuitenkin sitä, mihin pitäisi käyttää enemmän, koska korkeiden kantaverkko ei yksin Suomi rakenna, eikä kyllä Saksakka ja Ranskakaan. Samaten yksittäiset jäsenmaat ei ole riittävän vahvoja varustaa vaikka siihen, että saadaan todella hyvä digialusta. 5G-verkkoiden ja innovaatioiden yhteisille pelisääntöiden ja kaikkien muihin. No, missä sitä se rahaa on sitten? Sitä on sitten täällä maaseudun tukemisessa ja maaseutupolitiikassa ja aluekehityksessä ja sitten sitä on tässä Suomessa maatalouspuissa. Kuinka järkevältä sitten se kuulostaisi, kun me tiedetään vapaakaupan myötä, se aika tiukka kilpailutilanne, missä koko eurooppalainen, mutta erityisesti kun meillä on yrityskaupan kasvuolosuhteet, niin suomalainen maatalous on. Ja se, että me leikataan maataloudesta sitten noin kolmannes tai leikattaisiin sieltä sitten edes se noin uudistus. Ja mitä sitten seuraa? Sitten seuraa se, että jäsenmaat on meidän itse tukemaan. Ja sehän kuulostaisi tosi fiksuneista totta. Paitsi jo tässä tilanteessa, jossa silloin Viro ja Suomi, Puola ja Suomi ja Tanska ja Saksa ja niin edelleen. Me voidaan kilpailemaan, eli mennään siihen historialliseen tilanteeseen, niin entistä enemmän. Ja toinen toistemme kanssa nokittaa toinen toisiamme, että no pistetään sitä tällaista tukemaan, joudutaan siellä ihan tuotannolla tai siirrytään täällä. Jolloin se heikentää meidän keskeisen osa-alueen kilpailukykyä. Se heikentää meidän rahojen käytön ja vaikuttavuutta, jos me siirretään EU-budjetista kansallisiin No se sitten, mistä jonkin verran niitä leikkauksia voidaan tehdä, senkin keskustelu varmaan enää, niin on nämä aluekehitys. Mutta en mä nyt olisi ihan valmis laittaa lakkoon lopulle sen aluekehityksenkään osalta. Siellä on taverkkoja, parempia autotieasemia, siellä on sosiaalisia innovaatioita, siellä on sitä infrastruktuuria, jolla sitten yhdessäni maakunnat voi pärjätä ja jolla oikeasti yritetään tasapainottaa sitä, että se kehitys ei tapahdu vain suurissa kasvukeskuksissa, vaan kehitetään koko Eurooppaa. Jos ei nyt ihan tasapuolisesti onnistuta, niin kuitenkin sillä tapaa, että sitä panosta tulisi enemmän myöskin siihen. Eli silloin niin se, että leikataan, on aika helposti heitetty, mutta se kysymys on, että saadaanko parempaa rahan tuottavuutta tekemällä itse kaikki koulutuksen tai tutkimuksen rahat tai jätetään yleiseurooppalaiset verkot tekemättä tai huonotetaan meidän maatalouden asemaa, niin se ei kuulostakaan enää mun mielestä yhtä fiksua. No sitten se toinen puoli, mitä tuolla parlamentissa on myös pitkään keskustella, on se, että onko meillä jotain muuta paikkaa kuin jäsenmaiden valtiovarainministeriöiden bussit, mistä sitä rahaa voidaan hakea. Hyviä ideoita on esimerkiksi tämä yhteisöveron kautta, varsinkin digiyritysten osalta, jos on vähän vaikea sanoa, että missä se on syntynyt se tuotto.
alvituottoa, ympäristöveroja, kuten esimerkiksi hiilidioksidiveroa tai muoviveroa tai jotain tätä päästökaupan tuloja tai sitten tätä rahasiittoveroa. Ei niihin ole käytännössä, koska ei ottaa niitä uusia veroja ja niitä tuottoja. Sitten se on budjettiin jäsenvaltioissa, se on yksimielisiä. Ja se on ollut aika kivinytkin, että toisaalta se yksimielisyys täällä verotuksen harmonisointipuolella. Mutta tämä on sellainen keskustelu, mun mielestä se kannattaa pitää, että kun me kerran tehdään yhdessä ja kaikille, niin ehkä meillä tämmöisten rahansiirtovero, hiilidioksidivero, digipuolen puolesta osuudessa perittävä yhteisvero, niin olisi sellainen juttu, jossa me voitaisiin kerran vähän enemmässä yhteiseen pussiin, ettei tämä pitää aina ole siellä jäsenmaiden sitten siellä rahakukkalla. Mutta sitten summaan ne kolme viimeistä momenttia tähän on, pitää tehdä sitä, mikä on tehokasta. Eli enemmän tutkimukseen, tuotekehitykseen, yleiseurooppalaisiin verkkoihin. Ja mä seison täysin parlamentin kannan takana, että sen 1% sijasta BKT:stä, että se on 1,3%, mikä on se yhteinen EU-budjetin. Heti kulmat nousi kaverilla vieressä, 1,3%, niin jäsen. Ja tiedän, että jäsenmaat eivät ole tästä kauhean innostuneita, eikä valtiovarainministeriö eikä Suomikaan. Mutta se on sitä vaikuttavuus, että ehkä sitä kannattaisi kuitenkin miettiä, ja sitä löytyisi tahtoa myöskin näihin omiin rahoituslähteisiin sillä ehdolla, että käytetään se lisäpotti juuri sillä, mitä jäsenmaat ei yksin kykene täällä innovaatioon ja kasvun puolella sitten tekemään. Tässä ehkä noin niin lyhyesti tämmöiset alkusuotot asiaa. Kiitos. Sitten haluaisin nostaa tämän Brexitin kokoisen norsun kuitenkin tässä huoneessa esille, että arvioiden mukana 12-13 miljardia vajeen syntyy siitä, kun Britannia poistuu eli unionin kassasta, ja kyllä on arvioinut, että tämä on 17% EU:n nykyisestä budjetista. Sirpa Pietikäinen toi jo esille, että hänen mielestään EU-budjettia tulisi kasvattaa nykyisestä. Suomen kanta on ollut varauksellinen sen osalta, mutta mitä Vesa, niin mitä ajatuksia VM:n näkökulmasta tämän osalta? Joo, kiitoksia. Tässä tuli hyviä näkökulmia siitä, että EU on tietenkin paljon muutakin kuin pelkästään nämä rahoituskysymykset. Tietenkin näin valtiovarainministeriön se union, mutta näin tietenkin valtiovarainministeriön näkökulmasta myös nämä rahoituskysymykset on yksi keskeinen osa sitä, ja silloin tämä Brexit-kysymys kyllä myös oleellisesti liittyy tähän tulevaan keskusteluun. Se ei tietenkään ole se ainoa tekeminen, mitä tässä on tullut esille, mutta ei sitä voi kokonaan jättää huomioimatta. Ensinnäkin se, että rahoituskehyksellä ja EU-budjetilla on tietenkin iso valtiontaloudellinen merkitys. Eli joka vuosi noin keskimäärin 1,7-2 miljardia euroa, niin Suomi maksaa kansallisessa talousarviossaan niin EU:lle rahaa. Toki Suomi sieltä myös sitten tietyn määrän rahaa saa takaisin. Mutta kuitenkin niin, että keskimäärin Suomi on noin puoli miljardia ja 500 miljoonaa nettomaksajana. Eli tämä on tietysti yksi näkökulma, mikä tässä rahoituksessa tulee myös ottaa huomioon. Ja se on tällä nykyisellä tasolla. Sitten jos lähdetään miettimään tätä parlamentin esitystä siitä, että se olisi 1,3%, niin ehkä tämä pieni kulmien kohoaminen saattoi nostaa siitä, että tämä tietenkin vaikuttaisi myös aika lailla siihen Suomen EU-maksuun. Eli on hyvin alustavia arvioita siitä, että jos se nyt on 1,7-2 miljardia, niin se voisi olla sitten 2,8 miljardia tämä Suomen vuosittainen jäsenmaksu tällä 1,3% tasolla. Eli puhutaan tietenkin aika merkittävästä lisäyksestä siihen, että mitä Suomi sitten EU:lle maksaa. Se toinen näkökulma, mikä tässä on tullut esiin, on tietenkin se, että omassa alustuksessakin totesin, niin
ei ainoastaan se, että mitä sillä paljon maksataan, vaan mitä sillä rahalla myöskin tehdään. Tässä on paljon puhuttu näistä alueen rakennettuista ja tutkimuksista ja innovaatioista ja näistä eri politiikoista, mitä EU rahoittaa. Niin näitä on tietysti hyvä aina myös niin kuin laittaa vähän siihen, suhteuttaa siitä, että mitä vaiheessa oikeasti summista niin kuin puhutaan. Eli esimerkiksi EU:n tutkimus- ja innovaatio-ohjelma horisontti on tälle koko 7 kehyskaudelle noin 80 miljardia euroa. Ja tämä on sama summa, itse asiassa ihan pikkasen vähemmän kuin mitä Puola yksin saa rakenne- ja Euroopan rakenne-investointitukia tälle koko 7 jaksolle. Eli tavallaan se mittakaava näissä tosiaan näissä EU-asioissa on hyvä pitää mielessä, kun puhutaan, että mistä sitä leikkaustarvetta saattaisi olla. Yksi asia, mitä Suomi on pitänyt esillä tässä rahoituskehyskeskustelussa, esimerkiksi alue- ja rakennettujen osalta, on tämä rahoituksen omarahoitusosuus. Eli tällä hetkellä, kun Suomi saa EU-rahaa, alue- ja rakennerahaa, niin Suomi laittaa siihen 50% omaa rahaa lisää. Eli Suomella tämä omarahoitusosuus on 50%. Mutta sehän ei ole kaikissa jäsenmaissa sama, vaan se vaihtelee sitä 70-75, jopa 85. Tässä oli näitä talouskriisin aikana myös poikkeuksia, jolloin se oli täysin 100% tämä ei ole rahoitusosuus. Eli tämän tyyppisiä keinoja, nyt kun esimerkiksi tietysti jäsenmaissa kuitenkin tämä alue- ja rakennepolitiikka on tietysti myös tuottanut tulosta ja heidän taloutensa ja muu on kehittynyt, niin on mahdollista, että tämän tyyppisillä luokkauksilla näihin kriteeristöihin niin voidaan saada aikaan säästöjä kuitenkaan vaarantamatta tätä koko politiikkaa tai niitä tavoitteita, mitä sillä politiikalla sitten halutaan tehdä. Joo, kiitos. Mä unohdin tuossa ensimmäisessä puheenvuorossa mainita sen, että esimerkiksi puolustusalan yhteistyö on äärettömän tärkeä. Se tulee viemään tietyn määrän rahaa. Se riippuu tietysti siitä, että missä aikataulussa ja missä laajuudessa niitä yhteisiä hankintoja vastaavia tehdään. Mutta joka tapauksessa Euroopan unioni, kun Suomi aikanaan liittyy, erittäin monelle suomalaiselle se oli nimenomaan turvallisuusyhteisöjä ja sitä kautta puolustettavissa. Mutta tämä hallituksen kantaa, että se on noin yksi, ehkä saattaa olla vähän ylikin. Sieltä hallituksen sisälläkin toki löytyy vähän erilaisia variaatioita, mutta en usko siihen, että se menisi 1,3, mutta 1,2-1,1 välillä. Riippuen tietysti siitä, että mitä sitä halutaan. Se on se ykkösasia, että mitä me haluamme, niin sen pitäisi sitten vaikuttaa siihen, mitä se rahoituskehyksen prosenttiosuus käytännössä on. Eli kaiken kaikkiaan näitä meidän rahoja, jäsenmaksuja, takaisinsaantoja ja vastaavia pitää peilata siihen, juuri mitä tässä vieressä valtiovarainministeri edustaja totesi, että mikä on sen vaikuttavuus. Se on äärettömän tärkeä asia silloin, kun on yhteisistä varoista kysymys. Sitten nyt kun on nämä niin sanotut 10 jäsenmaata, jotka 2004 liittyivät Euroopan unioniin. Muistamme hyvin sen vappu, tai sanotaan 1.5. Niin nyt pitää kyllä selvittää sitten se, että mitä alue- ja rakennepolitiikalla on näissä uusissa jäsenmaissa saatu aikaiseksi. Syntyykö sieltä sitten liikkumavaraa, että onko siellä olevat tavoitteet jo saavutettu, ja sitä kautta voitaisiin ajatella, että tätä Brexitin jättämää aukkoa voisi tarkastella tätä taustaa vasten. Se on totta, että se on valtavan iso aukko, mutta myöskin sen myötä poistuu Euroopan unionista tietty määrä tehtäviä, jotka ovat olleet Euroopan tai yhdistyneen UK:n palvelemista ja UK:n asioiden hoitoa. Eli mä lähtisin tarkastelemaan tätä rahoituskehystä edelleen siitä näkökulmasta, että mitä me sillä halutaan. Ja toivon kuitenkin, että me saadaan omaa oksaamme ja tarkoitan täällä sitä, että me lähdemme alueen rakenteen ja kohesiopolitiikkaa, sen enempää maatalouspolitiikkaan tekemään leikkauksia, varsinkin nyt, kun meillä on kaksi isoa asiaa ja mahdollisuutta. Ensimmäinen on se, että
uusiutuva energia, biotalous on se kasvava trendi, ja Suomella on tässä mielessä valtavat resurssit olemassa, hyödyntämistä odottamassa, ja silloin se tarkoittaa sitä, että koko Suomesta pitää pitää huolta. Ja sitten Euroopan unionin, täällä on tämä valvoinen asiakirja tästä, että mikä on se EU:n tuleva maatalouspolitiikan sisältö. Siitä kirjasta mä kaipaan aivan erityisesti, siitä se puuttuu nimittäin. Mitä Euroopan unioni tekee sinä päivänä, kun nämä ilmastonmuutoksen vaikutukset jakaa maapallolla, mutta myöskin EU:n sisällä maataloustuotannon, ruoantuotannon alueita uudella tavalla, kuivuudesta johtuen tai liian runsaista sateista ynnä muista johtuen. Siihen varautuminen on täällä ohitettu vain sanalla ruokaturvallisuus, mutta siihen pitää jatkossa kyllä panostaa paljon enemmän, koska kyllähän meidän ensimmäinen tehtävä on ruokkia kansalaiset, ja se on se ykkösasia. Tilanteessa, jossa olemme ilmastonmuutoksen aiheuttamassa kriisissä sillä tavalla, että tietyt alueet maapallolla kuivuvat ja sitten siirtyvät pois maataloustuotannosta tästä syystä. Jatketaan seuraavalla tilalla lisää. Sirpa Pietinen. Minusta näin Suomen neuvottelukannat on ihan järkeviä ja henkilökohtaisesti tuen niitä, mutta sitten kun yrittää katsoa kokonaisuutta, niin siellä tulee vähän kuin sotessakin muuta vastaan. Mun mielestä Visegrad mailta, näitä äänisuusilta jäsenmailta, pitäisi leikata näitä pitkitettyjä häntiä täältä sekä maatalous- että aluekehitystukien puolelta. Mutta se on vähän toinen juttu, että mitä sitten realismina tapahtuu, kun jäsenmaat on neuvottelemassa sieltä niin lopputuloksia. Sitten toinen vielä isompi asia, joka siellä tässä voidaan kuntoon, niin on tämä oikeusvaltion mekanismin tehokkaamman työkalu. Eli se tarkoittaa sitä, että jos joku jäsenmaa A ei noudata, eli mä puhun jonkun pienen direktiivin yksittäisestä rikkeestä, Napolin jätehuollon tai meidän normien tai muiden osalta, vaan silloin on ihan oikeasti mun mielestä suuntavetessä, vaikka niin maahanmuuttopolitiikassa, kun on sovittu, että yhdessä kotoutetaan, niin jos ei kerro noudata, jos ei ole oikeusvaltioperiaatteita, niin siksi alkaa kun asiaa tutkitaan, niin pitäisi olla mahdollisuus jäädyttää tältä maalta joko osa tai kaikki sekä maatalousta kehitystuista. Ja sellaisessa tilanteessa, että se rikkomus todetaan sitten EU-oikeusasteessa pitäväksi ja asiaa ei ole korjattu jäsenmaan osalta, niin sitten voisi pidättää ihan kokonaisuudessa. Tämä on erinomainen ideo, että totta, mutta jälleen kerran se sama realismi, niin voi sotekaan ehdoja, niin kuin meillä olisi se yksi, niin voi olla, että kun siellä on näin 10 uutta jäsenmaata myöskin neuvottelemassa pöydässä mukana, niin kuinka paljon sieltä leikataan ja kuinka tiukka oikeusvaltiomekanismi ja rahojen jäädytykset tulee, niin se on sitten niin iso kysymys. Ja mä en ihan kokonaan sitä EU:n budjetin tulevaisuutta näin meidän tavoitteiden varalla asiassa. Sen sijaan, niin kuin sitten on myös pienempi, että tuolla maataloustuissahan on sellainen mekanismi, että jos on rahankäytössä rikkeitä, niin ne rahat peritään takaisin silloin tulevassa kasiolupiirtiin. Aluekehitysrahojen osalta siellä on pikkuinen kaunosvirhe, se on se, että ne voidaan uudelleen ohjata kansallisesti seuraavaan tai tulevaan hankkeeseen. Se on ihan turha insentiivi ikään kuin kokeilla kepillä jäätä tai käyttää myöskin vähän huonompia hankkeisiin näitä rahoja. Niin kyllä sillä tässä on se sama automaattipalautus sillä puolella. Ja myöskin tämä tämmöinen 50-50 on rahoitusosuus kuulostaa kuitenkin järkevällä. Ja se on myös kun tuolla saatiin tämä rahojen palautus, niin se on ne asiat, jotka sieltä sitten ehkä voisi saada. Ja alleviivaisin vaan tosiaan näitä uusia haasteita, niin kuin muuttoliikehallinta ja ennen kaikkea tuo puolustus, jossa me saadaan vielä Euroopan moninkertainen etu ja turvallisuus itselle, jos vähän tehtäisiin näitä yhteishankintoja ja kehittämistä ja panostusta. Sen myöskin maksaa EU-budjetissa, että se pitää selvästi myöskin ottaa huomioon. Vielä kuulisin kommentteja myös Vesalta ja Sirkko Liisalta koskien tähän, mikä Sirpa nosti esille, että tämä EU-rahoituksen ehdollistaminen, eli tämähän on sellainen, joka on nostettu esille
nimenomaan se, että EU-koheesiorahoitusta voitaisiin leikata, ellei joku jäsenmaa noudata ja kunnioittaa perusoikeuksia tai noudata yhteisiä arvoja. Niin miten, mitä mieltä olette tästä ja kuinka realistisena näette, että täällä me voisin mennä? Joo, kiitos. Tämä on erittäin tärkeä aihe siitä syystä, että koko Euroopan unionin toiminta ajaa. Kaikkein suurin ongelma on ollut se, että yhteisiin päätöksiin on kyllä sitouduttu, mutta niitä ei ole läheskään joka maassa pistetty täytäntöön. Ja siitä on syntynyt nyt tämä tilanne, että Puola tälläkin hetkellä Unkarin vaalitulos kertoo sen, että siellä tilanne jatkuu tiettyyn suuntaan, eli tarkoitan sitä, että pakolaispolitiikalle sanotaan ei. Unkarin vaalitulossa sen selkeästi vahvistaa, jos olen oikein ymmärtänyt. Eli me tarvitaan kunnon pelisäännöt siihen, mitä tapahtuu, jos yhdessä tehdyistä päätöksistä ei yhdessä pidetä kiinni, eli pistetä niitä täytäntöön. Ja silloin yhtenä keinona on käytetty ja todettu tätä, että voidaan leikata näitä koheesiovaroja. Siihen pitää tehdä vain selkeät säännökset, jotta ne, jotka toimii väärin, tietävät etukäteenkin jo, että mitä siitä seuraa. Maataloudessahan on äärettömän ankara kuri. Siellähän viljelijä ei saa erehtyä. Semmoista ei ole olemassa ollenkaan EU-maatalouspolitiikassa, että sä oot vahingossa pistänyt ruksin väärään kohtaan. Vai tulipalo ja kuolema on maatalouden sanktioissa hyväksyttävä syy jonkun virheen korjaamiseen. Miettikäämme vähän aikaa. Siis tämä ei ole laisinkaan yhdenvertainen tämä ihmisten kohtelu EU:n sisällä tai eri ammattien kohtelu. Että ne sanktiot on niin ankarat, että ihan hirvittää sanon suoraan, kun aika läheltä olen niitä seurannut. Ja sanktiot on kovat, jos sä teet yhden virheen, niin silloin ei leikata ainoastaan sen virheen kohdalta, vaan leikata saaduista tuista. Ja tähän nyt yritetään saada oikeudenmukaisuutta. Eli kaipaa sitä, että Puolakin tietää tarkkaan jatkossa, jos ei noudata oikeusvaltioperiaatteita, mitä siitä Puolalla seuraa. Kyllä kai sen pitäisi vähitellen ruveta puremaan, mitä tehdään, kun se tiedetään. Mutta kysymys kuuluukin, että ollaanko tästä sitten yhtä mieltä. Nämä päätökset pitää tehdä yksimielisesti ainakin tällä hetkellä. Että tämä on niinku se iso kysymys, mutta tärkeä asia, koska koko unioni on kärsinyt siitä, että yhteisiä päätöksiä ei ole noudatettu eikä pistetty täytäntöön. Ja sitten on nämä vielä erikseen nämä niin sanotut oikeusvaltioperiaatetta kolkuttelevat. Joo, ihan lyhyesti voisin tähän jatkaa, että puhutaan niin EU-rahoituksen ehdollisuudesta, niin siinä on tietenkin monia eri tasoja, niin tässäkin on tullut esille. Ääriesimerkkinä voisi tietenkin olla se tapan ehdollisuus tähän oikeusvaltion periaatteeseen liittyen, että jäsenvaltion toiminta jollakin väikeällä tavalla rikkoo näitä EU-perusoikeuksia, perusarvoja ja sillä tavalla tavallaan sen, että jäsenmaat tuetaan rahallisesti ja jäsenmaan toiminta rikkoo sen rahoittajan selkeitä arvoja ja perusteita. Niin tämä on tietysti se yksi ehdollisuus, johon pitäis voida puuttua, jos tämmöinen tilanne syntyy. Niin kuin tässä on tullut esille, niin nämä päätökset tehdään yksimielisesti, niin se haaste on melkoinen. Tietenkin sitten tämä ajatus niin saattaa käytäntöön. Mutta sitten tietenkin on olemassa myös vähän lievemmän tason ehdollisuutta, eli voidaan rahalle esimerkiksi asettaa tavallaan kannustinvaikutusta, että pyritään saattamaan hallintorakenteita ja tämän tyyppisiä järjestelmiä jäsenvaltiossa kuntoon. Ja sitten kun ne on saattu kuntoon, niin sitten voidaan rahoitusta myöntää. Eli tämmöistä ehdollisuutta ei ole käytössä jo tällä hetkellä on, eli puhutaan yhteydessä ex ante ehdollisuudesta. Ja sitten niin kolmantena tasolla voisi ottaa tavallaan ehdollisuudessa esiin, ehkä tässä on ehdollisuutta, niin linkitys, kannustin tyyppinen kriteeristö, esimerkiksi tässä muuttoliikepolitiikassa, että niitä kriteerejä, millä sitä rahaa jaetaan, niin voidaan tietysti muokata sen mukaan, kuinka hyvin esimerkiksi jäsenmaa
kysymyksiä, kysykää vapaasti tähän asiaan liittyvää. Nouseeko yhtään kättä? Tuolla on kysymys. Kiitoksia. Tosi hyvää keskustelua, kun kuulemme tätä kaupunginhallituksesta ja maakuntahallituksesta. Olisin kysynyt oikeastaan tätä vinkkejä siitä, että kuinka me täällä maakunnissa ja kaupungeissa voitaisiin paremmin hyödyntää näitä EU-rahoja. Eli tämä, että mehän emme osaa sitä hakea, me emme osaa ainakaan hakea niihin vaikuttavimpiin kohteisiin niitä rahoja niin hyvin kuin pitäisi. Tämä on oikeastaan tällainen yleinen, että paljon on tarjolla mahdollisuuksia, mutta sitten kuitenkaan meillä ei saada aikaiseksi riittävän hyviä hankkeita, joilla saataisiin sitten täällä hyvää syntymään täällä Suomessa. Tämä on tämmöinen vähän laajempikin meidän vinkkiä, jotta voisimme toimia paremmin. No ensin, ettei tule turhan sykeä kuvaa, niin kyllä Suomi on pystyvä hakijaksi tämän aktiivisen ikääntymisen puolelta. On haettu hyviä hankkeita samaten osassa niin kuin näitä digihankkeita. Mutta sitten jos katsotaan meidän suhteellista osuutta, niin kyllä me voitaisiin olla parempia. Juuri neuvosien oikeastaan olisi se, että käytetään enemmän niitä hankkeita yhteen. Meillä on monta kertaa samantyyppisiä hankkeita eri maakunnassa, eri yliopistossa, eri kunnassa. Ja silloin ne kaikki on suhteellisesti aika pieniä. Ja jos olisi enemmän yhdessä, niin olisi kehityskertomus. Näin me teemme sotesta terveysvallankumouksen, jossa terveysteknologia tulee joka viitikuntaan muualle. Ja sitten tulluksissa on omaa juttua ja laitekehittämisessä se on omaa juttua. Ja sotessa kotiin vetävillä palveluilla se on omaa juttua. Ne kaikki yhdessä, niin silloin voisi myös sitä kokonaissummaa kasvattaa. Sitten toinen juttu on se, että hyvin ollaan toki perillä, mutta kannattaisi olla enemmän myöskin ikään kuin etukin kerrossa ja nostaa sitä rimaa myöskin. Ja nyt on tietysti tuolla kiertotalouden puolella, niin ei katsota vaan, että miten jätevesilietettä voisi käyttää lannoitteena nykyistä päivänä, kun me tiedetään sen, että esimerkiksi mikromuovi tai lääkejäämä tai tätä raskasta talviongelmaa. Vaan mietitäänkö sitten heti kerrasta, että mitenhän se jätevesijärjestelmä pitäisi suunnitella. Ei mietitä vaan, että miten sitä muovia kierrätettäisiin. Vaan me tiedetään, että muovin käyttömäärä nykyisellään olisi kasvussa ihan järkyttävää määrää ja kymmennyksellä nykyistä raaka-aineen määrästä pitäisi pärjätä, niin sen aineenjuoksusijasta mennään heti sitten sinne seinäsyppyyn. Mietitäänkin sitten, että okei, mitä kaikkea miten tästä puukuutusta voitaisiin pakkauksessa ja vaatteissa ja siinä ja tässä tehdä ja mistä kaikesta se muovi voisi kokonaan poistaa ja se kymmenkertoinen saada aikaiseksi. Eli semmoista on sellaista rohkeutta ja uskallusta, joka tuolla myös siinä hankepuolella toivoisi nykyistä usein, koska ne on niin uusia juttuja sitten, jotka aikanaan toteutuessaan on niitä eri osa-alueet, lainausmerkeissä Tapiolla kuuntelua kaupunkikonsepteja, että okei, ne on digitoitu. Ja kyllä meillä digiosaaminen eurooppalaista yksin järjestelmä on vahvaa. Ja Viro on profiloitunut tällä puolella paljon napakamia ja puheenjohtaja kaudellaan sitä eteenpäin, niin tämä on tyyppisillä ajatuksilla. No niin, minun kysymys oli hyvin tärkeä ja otan vain yhden esimerkin, joka koskettaa tätä maakuntaa ja kyllä se on tämä digitalisaatio. Että jos meillä olisi ollut aikaisemmin tietoa siitä, että minkälaisia hankkeita ja muita sen osalta olisi ollut tehdä, niin ehkä me oltaisiin tässäkin asiassa maakuntana vähän pidemmällä, mitä me tällä hetkellä ollaan. Eli tällä mä tarkoitan vaan sitä, että niiden mahdollisuuksien tiedottaminen, niin se on äärettömän tärkeä asia. Nyt jatkossa maakuntien kautta se tulee tapahtumaan entistä enemmän. Ja silloin se on lähempänä tässä, mutta pitäisi vaan huolehtia, että tiedotetaan kauttaaltaan niin, että voidaan monipuolisesti hyödyntää. Ja meillä on pikkusen ujoutta siinä, että me saataisiin olla ehkä enemmän vähän itsetuntoisia ja hakea näistä komissaari Katainen on meitä tästä vähän muistuttanutkin, että me voitaisiin niitä tiettyjä rahoituksia ja hankkeita paremmin hyödyntää. Mutta totta kai se vaatii aina sitten sen asian, jonka ympärille se hanke rakennetaan, ja sen täytyisi olla vielä sellainen, että se sitä
jotka luovat menestystä alueellaan. Sen sijaan tuolla liiden puolella yksi asia pitäisi nyt korjata, jos saamani palaute on oikea. Viime perjantaina tuolla Urjalan tilaisuudessa Leader-hankkeen tekijät viestittivät sitä, että siellä on kuulemma sellainen määräys, että niistä hankkeista yrittäjä ei saisi hyötyä, ei saisi tulla yrittäjän hyötyä. Mä en ymmärrä tämmöistä kirjoista sen takia, että eikö me juuri haeta niistä uusia innovaatioita ja ideoita näiden kautta, niin totta kai sen voi, sen pitää sen tuloksen voida hyödyttää jotakin yritystä sitten aikana, joka se toteuttaa. Mutta en ole ehtinyt tätä vielä selvittää, mutta aion sen selvittää tuolla Helsingin päässäkin, että jos tällainen kirjaus siellä on, niin se pitää siis kyllä muuttaa, koska se vähentää kiinnostusta näitä hankeasioita rakentaa. Ja se on kuitenkin se liiderullu maaseudun näkökulmasta aivan elinen. Voisin myös tässä nostaa näiden lisäksi vielä yhden näkökulman esille, mikä tässä vähän jo tulikin, mutta haluaisin sitä vielä tietysti korostaa, on tämä verkostoituminen. Eli jos esimerkiksi ajatellaan horisontteita tutkimuksen innovoinnin puitteisemaa, missä koko rahoitus jaetaan näiden hakemusten perusteella, että siinä ei ole mitään ennakkoon allokoituja osuuksia kenellekään, vaan se tapahtuu täysin avoimen hakemusten kautta, niin kyllä siinä sellaiset hakemukset, joissa on niin kuin verkostoiduttu lähialueen tai lähijäsenmaiden tai kaupallisempien jäsenmaiden yhteistyö korkeakoulujen ja muiden kanssa, niin kyllä niillä on selvästi paremmat mahdollisuudet sitten menestyä, kun että jos ihan yksittäin lähdetään sitä hakemusta tekemään. Tätä ehkä haluaisin tässä korostaa. Kiitos Timo Kaunisto täältä Hämeenlinnasta. Ensinnäkin kiitos näistä kommenteista siitä, että kun ollaan tämmöisessä sarakohdassa, niin tätä budjettikehystä voitaisiin aina kasvattaa, niin samaan aikaan kun puhutaan niin voimakkaasti niistä EU-tehtävistä ja vanhoja tehtävien lisäämisestä ja vanhoja tehtäviäkin on hoidettavana, niin johon rahahan se ei onnistu ja tällä aika hyvin se tuotiin esille. Mutta eikö tähän Britannian takavasemmalle poistumiseen liittyy myös suuri mahdollisuus uudistaa näitä järjestelmiä. Me tiedetään esimerkiksi suomalaisesta järjestelmästä, kun lähdimme tähän EU-pyrkimään, niin meillä oli tavoitteena, tiedettiin, että se on suuri maatalous- ja aluepoliittinen yhteyttö, niin tavoitteena luoda oma pohjoismainen tukijärjestelmä, nimenomaan maatalouden tarpeita ja ongelmia ajatellen. Siinähän ei onnistuttu, vaan sitä on sitten yritetty paikata erilaisiin kansallisiin keinoin, mutta tällaista omaa järjestelmää ei ole olemassa. No ehkä se ei ole tänä päivänä kauhean realistista, mutta kun puhutaan näistä maatalouden ongelmista, niin keskeistä on tämä kannattavuusongelma, erityisesti tämä maatalouden aseman ruokamarkkinoilla. Nyt Kristeli talon poikana sanoi, että tämä on vähän kärjistys, mutta en mä halua lisää rahaa, mutta haluaisin paremman aseman siellä ruokamarkkinoilla, koska mä tiedän, että jos EU lähettää rahaa, niin se on hetken päästä KMS:n taskuissa. Eli millä tavalla voitaisiin rakenteellisesti tätä parantaa tässä yhteydessä, kun on suuri muutoksen mahdollisuus. Ja toinen liittyy myös näihin aluepolitiikkaan ja kohesiorahastoihin. Täällä Osmo toi esille sen, että on tavoiteltu näitä heikkouksien poistamista, mutta näin kyllä myöskin vaaran niin alueellisesti siinä, että jos tavoitellaan vain kasvua ja innovaatioita, niin se siirtää silloin rahoituksen tavallaan niin kuin niiltä alueita, jotka ovat kärsineet
esimerkiksi keskittymiskehityksestä tiealueille, jotka nyt rakentaa esimerkiksi tämmöisen innovaatioalustan varan tarkoittaa sitä, että raha menee Itä-Suomesta vapaamuuden joukkoille. Jos mä saan aloittaa, kun pitäisi lähteä bussireiteen, se lentokoneelle tuossa vielä illalla siellä. Meillä on niin näihin kahteen kysymykseen kommenttia. Joo, kyllä se mun mielestä ja sitten koko alueella pitäisi olla, ja tämähän se painopiste, miten nämä aluekehitys, maaseutukehitys ja koheesioa menee koko ajan enemmän, että sillä tuetaan innovaatiota, kasvua, selviämistä, vihreämpää, osallistavampaa, sosiaalisesti mukaansauttavaa kehitystä. Ja mä en siinä ehkä niin näe, että se voi tapahtua vain Helsingissä, vaan kyllä Suomessa alueellakin voidaan tehdä monessakin osassa maataloudessa, tuotantossa, matkailussa ja esimerkiksi ikäihmisten hoidossa näitä innovaatioita, jotka suhteellisesti parantaa ja niillä saattaa olla jonkinnäköinen mahdollisuus olla sitten hyviä käytäntöjä muuallakin. Mutta pieni tuska meillä Suomessakin niitä, mutta koko Euroopassa on se, että meillä on aika paljon ikään kuin tämmöistä hyvityskompensaatioita aluekehityksessä, joka sitä kehityssanaa oikeasti lykisi eteenpäin. Ja tämä on sitten se asia, jossa kyllä rehellisesti pitäisi meidänkin katsoa vähän, eikä katsoa, että millä tapaa tämä suurus savolaisen tai lammilaisen elämä on parempaa, kun täällä on käytetty nämä hankkeet. Joskus on julkista infraa, joskus on sosiaalista, joskus on kylähankkeita, joskus se on joku työllistämishankke, mutta pilkuja tämmöiset työllistämishankkeet investoinnit, niin voidaan menettää, niin voi tietää kaupassa. Eli tämä on mielestäni oikea toimista, mitkä on se, mitkä voidaan yhdistää tätä sohjusoppirahoisiin tai tähän eurooppalaisen strategisten investointien. Ei siis voida periaatteessa, mutta ei vielä ole käytetty. Rahoituksia osana useammasta ikkunasta sellaista tukisaa. Tukijärjestelmän uudistaminen pitkä tarina, josta tämän KAPI-yhteydessä taas käytetään keskustelukierros. Ja meillähän tässä on ruokapolitiikka, ja koko globaalissa ruokapolitiikassa tiedotettiin tullut asialle. Erityisesti menee kaikki pieni, joka on mahdollista. Ja sellaista laatua luomua lähellä. Ja tiedetään tuotteiden alkuperä. Hirveän harvassa paikassa. Suomihan olisi ihan edelläkävijöitä, mutta sen takia meillä on joku aika kova kilpailutilannekin ja taistelu lähtenyt kohta tästä. Meillä on paljon mitä tästä tapahtuu. Kansainvälistä kauppasopimuksen, jossa on ympäristö, hyvinvointi, sosiaaliset näkökohdat, muut, niin voisi ottaa monen jotain osa ollaan. Siellä on velvoittavuus julkisissa hankinnoissa, kun se on tosi iso jotakin kestävä ruokapolitiikan osalta. Mutta sitten itse tässä KAPissa niin pitäisi kyetä suuntaamaan näitä rahoja enemmän luomuun siirtymiseen, myös erikoiskasveihin, sitten myös kasviksiin ja vähän toisen tyyppisiin esimerkiksi tuotantosuuntauksiin. Siellä pitäisi ihan oikeasti ottaa vaikka väiläinen mainitsemaan nyt konsernien tyypistykset, niin aidosti kehittämään, että sitä lainsäädäntöä noudatetaan, että tukia voi saada aikaan. Ja paljon tällaista, ja valtaosa rahastaa siihen menee, mutta onhan siellä nämä kansalliset kummallisuudet, niin kuin Kreikan tupakakastatus tai Espanjan härkäkastatus tuot. Ja toivomaan, että se saadaan kuntoon. Mutta jälleen kerran, kun jäsenmaat on pöydässä ja siellä käydään nämä klassiset kädenmäärät, niin usein hirvittävän suuren taistelun jälkeen ja pahan mielen, niin palataan lähtökohtiin, kun muutokset on valittava pieniä. Tämä se meidän tuska on siis mun mielestä paitsi maataloustuotteen tehdään etujärjestössä, niin tässä keskustelussa kannustus teille kaikille, niin kannattaisi olla kuluttajat ja ihmiset hyvin, hyvin laajasti. Muuten on pelko, että me mennään aivan väärään suuntaan, että koko ruokaketjujen tapaansa ja tuotantoja on saatu. Kiitoksia ja kiitos kun saan olla mukana ja oikein hyvää kevättä ja päivän jatkoa. Ja jos jää vielä mieltä painavia asioita, niin sähköpostiin saa lähettää ja suoritaan lähettää vaikka kirjekyyhkyä viestejä, jos niin tahtoo.
jatkaa ensimmäisen kysymyksen ja tosiaan tästä kohesiorahoituksesta. Näinhän se on, että jos taas jos EU-tasolla tarkastellaan, niin suurin osa tästä kohesiorahoituksesta rahaa, jonka Suomella ei nykyisin kriteerein ole edes mahdollista päästä osallisessa, koska Suomi on suhteellisesti EU-vaurampi jäsenmaita tai huomattavasti vaurampi kuin monet muut maat. Mutta että varmaan just niin kuin tässä tulevassa keskustelussa, että millä tavalla sitä kohesiorahoitusta sitten tulevalla kaudella järjestetään, niin tulee varmaan tietysti entistä enemmän ottaa huomioon näitä muuttuneita haasteita, tulevaisuuden haasteita. Ja tässä nyt vaan ihan muutama mainitsen, että esimerkiksi tämä jo puheessa on muuttoliike, väestön ikääntyminen, nuorten syrjäytyminen tai tämän tyyppiset asiat, jotka jossain määrin myös, tai isossakin määrin myös Suomea koskettaa, niin varmaan olisi hyvä, että näiden niin vanhojen PKT-alueisten kriteerien lisäksi myös voimakkaammin sitten tulevalla kaudella tämmöiset tulevaisuuden haasteet vaikutus. No niin, ensimmäisenä suomalaisella possulla on saparot, eli meillä on saparoita typistetty pois, eli näitä meidän omia vahvuuksia aina välillä kannattaisi niin kuin nostaa esille, eikä vaan todeta tämmöinen ongelma, kun sitä nyt ei meillä onneksi ole. Tämä kohesiojärjestelmähän on todella tarkoitettu siihen, että parannetaan alueiden elinvoimaa. Ja varmasti sille on jatkossakin tarvetta, sitä en olisi ottamassa sieltä pois. Mä yhdyn siihen, mitä Timo Kaunisto sanoi, että hyvin helposti tilanne johtaa siihen, että ne vetovoimaisimmat alueet käyttääkin ne rahat sitten, mitkä on niin kuin saatavilla, kun kuitenkin pitää olla myöskin tämä heikkouksien poistamiseen tarkoitettu järjestelmä. Ja Suomehan on harvaan asutun maan kriteerien kautta saamassa osaa maata EU-tukea toivon mukaan myöskin jatkossa. Mutta tämä erittäin iso kysymys tästä, että millä tavalla tämä maatalouden tukijärjestelmä pitäisi jatkossa rakentaa. Tiedän tarkkaan sen takia, että suomalainen teurastimo omisti teurastamon Ruotsissa ja Suomessa. Silloin kun tuli tämä kansallisen tuen mahdollisuus sikataloudelle, niin tismalleen sen tuen verran samainen teurastamo maksoi Ruotsissa vähemmän sialihasta. Suomessa vähemmän sialihasta, mitä me saatiin sitä tukea. Eli se tuki teurastamo leikkasi välittömästi tuottajalta pois. Se meni lihottamaan sen teurastamon kukkaroa. Ja Ruotsissa samaan aikaan, kun ei ollut tukea, niin oli korkeampi hinta. Eli tämä on niin selvä todistus siitä, ettei tarvitse epäillä ollenkaan. Tuki, joka tulee tuottajalle, kauppa ja teurastamo, niin liittaa se pois sieltä. Se on satavarma juttu. Ja niinhän silloin, kun EU-esinettä valmisteltiin, niin kaupan korkein toimija sanoikin, että maatalous sai tuet, mutta me tulemme pitämään siitä huolen, että me saamme siitä osuutemme, ja niin ovat kyllä ottaneetkin, ja vähän enemmän kuin olisi ollut mahdollistakaan. Euroopan unionissa on rakennettu monta eri systeemiä. Munkin ministeriaikana oli teemana toimivampi elintarvikeketju Eurooppaan, jonka keskeisin tavoite oli se, että tuottajien asemaa koko elintarvikeketjussa neuvotteluosapuolella parannettaisiin. Mutta kun tuottajalla ei ole mitään neuvotteluoikeutta tänä päivänä, vaan viime kädessä se, joka sen raaka-aineen hankkii sieltä tuottajalta, on kovassa puristuksessa kaupan kanssa ja kauppa määrää sen, mikä on se liikkumavara siinä ketjussa ja miten se kohdentuu ja ottaa vahvimmana siitä suurimman osuuden. Ainoa keino on se, että me uudistamme ruokamarkkinat niin, että suomalaisen ruoan korkea laatu mitataan markkinoilla yhtä aikaa ruoan hinnan kanssa. Nythän Suomessa kauppa on tehnyt ruoasta pelkän hintatuotteen. Kun mennään Eurooppaan, niin siellähän ruoka on elämystuote. Et sinä mistään ranskalaisista lehdistä tai saksalaisista lehdistä löydä ruoan hintaa, jossa vedetään kauppaan ihmisiä sisälle sillä, että ruoka on tänään nyt niin halpaa tämä ja tämä on niin halpaa. Se on elämystuote ja sitä markkinoidaan elämyksiä. Mutta Suomessa se on sellainen ylijäämätuote, jossa aina on joku tarjous menossa. Se on niin halpaa. Ja kun halpaa ruokaa
vastaa minkään tuottamisen kustannuksia. Ne on ihan ylijäämähintoja. Eli ruokamarkkinoilla pitää saada reilun kaupan säännökset voimaan. Ruoka-asiakasta ei ole mikä hänen tittelissä se jatkossa on, sellainen henkilö on tulossa. Ja meidän pitää saada siihen ketjuun neuvottelujärjestelmään, jossa yhdessä sovittaisiin, että ketjussa syntyvästä arvonlisästä hyötyvät muutkin kuin ketjun vahvin. Tämä keskustelu meillä on käymättä ja mä tiedän, että siihen kauppa ei ole sen takia halukas, koska se on ketjun vahvin. Mutta jos suomalaista ruokaa aiotaan jatkossa tuottaa, sen tuottamisen on oltava kannattavaa. Ja sitä ei saada kannattavaksi, näin niin kuin Timo Kaumisto sanoi, sillä että tukia lisätään, koska ketju vittaa ne sieltä sitten pois. Se ei auta yhtään, vaan se täytyy markkinoiden kautta normaalisti saada. Sitten luomuun siirtyminen. Siihen siirretään ihan hirveällä vauhdilla koko ajan. Mä tiedän, että tänä kesän keväänä tulee olemaan mittava määrä kasvinviljelytiloja, jotka siihen siirtyvät siitä syystä, että kasvinviljely normaali jätteen tuotantoketjuna ei kannata kerta kaikkiaan. Kannattavuus on koko ketjun ongelma, mutta se on myöskin kasvinviljelyn ongelma. Ja silloin kun siirryt luomuun, niin saat edes vähän korkeammat tuet sitä kautta. Tällä on valitettava tosiasia ja tällä on pakko tehdä jotakin, koska ilmastonmuutos meitä koko ajan rupeaa vähitellen koettelemaan ja meillä täytyy olla kyky tuottaa ruokaa silloinkin, koska muuten meitä tulee takaisin ne nälkävuodet, jotka oli 150 vuotta sitten. Lisää kysymyksiä. Erkki Kokkinen, hauskoja. Kysyisin Hans-Antti Korhonen, kun sanoit tuossa, että tänä päivänä jokaista suomalaista kohta EU maksaa 85 senttiä. Mutta mä en ikään kuule, että kuinka paljon me maksetaan EU jokaista suomalaista henkilöä kohti edes noin summa. Mä luulen, että tässä on jonkunlainen veroja, mä sanon, että tätä varmasti tavallinen kansalainen kovasti haluaisi tietää. Näin juuri. Annan Vesalle. Kiitoksia. Tämä tietenkin, paljonko suomalainen maksaa, niin se tietenkin riippuu siitä, että mikä tämä Suomen nettomaksu kunakin vuonna on. Ja siihen tietenkin taas vaikuttaa, että paljonko tuli maksaa jäsenmaksuja ja paljonko sieltä taas sitä rahaa tulee takaisin. Mutta että jos on jonkun verran niin tätä asiaa laskettu ja meillä on keskimäärin tämä nettomaksu, eli kun otetaan asia huomioon, että paljonko Suomi ensin maksaa ja paljonko sieltä tulee sitten takaisin, niin olisi se noin 100 euroa vuositasolla. Ehkä hivenen alue, mutta että kuitenkin niin suuruusluokaltaan tällaisessa summissa on viime vuosina. Haluaisin tuoda tähän keskusteluun sen, mikä usein unohtuu, että puhutaan, että mitä sitten, jos oltaisiin EUn ulkopuolella, niin mä näen sellaisen lukeman, että jos ei EUn sisämarkkinoita olisi, niin se tarkoittaisi, että BKT koko Euroopassa olisi 5% alempi. Se tarkoittaa Suomen talouden kohdalla niin 12 miljardia euroa. Eli voidaan laskea myös sitä hintaa, että jos me oltaisiin tästä pois, ja siihen voisi vielä laskea päälle sitten nämä EU-neuvottelemat kauppasopimukset, että jos voidaan verrata sitä tilannetta, että Suomi 5 miljoonan maana lähtisi itse neuvottelemaan Japanin Etelä-Korean kanssa, niin olisi ihan eri tilanne kuin, että EU neuvottelee 400 miljoonan ihmisen alueella niin meidän puolesta. Ja nämä ovat valtavasti hyödyttäneet Suomea ja suomalaisia yrityksiä Etelä-Koreaan, niin suomalaisten yritysten vienti kasvoi 30-40% silloin, kun tämä EU Etelä-Korean vapaakauppasopimus astui voimaan. Eli näin on valtava taloudellinen merkitys. Ja tämä just, jos mä tämän tuon esille, että kun Euroopan nuoret tutkivat, mitä nuoret on mieltä EU:sta, niin oli valtavan myönteisiä kannanottoja, mutta se mikä ehkä siinä oli vähiten huomioitu, oli tämä talousvaikutus, ja se on kuitenkin EU on paitsi on menestyksekäs rauhanprojekti, niin myös taloudellisesti erittäin tärkeä. Ja sanon tähän yhden lauseen. No niin, ensinnäkin täällä on aivan totta, mitä tämä todettiin. Suomi on pienistä riippuvainen, vaan meidän hyvinvoinnistamme 40% lepää suoraan
entistä enemmän tulossa niin kuin ajankohtaiseksi, ja se on se, että kun tähän saakka me ollaan oltu sellaisessa maailmassa, että maan osien välillä neuvotellaan kauppasopimuksia ja erilaisia yhteistyömahdollisuuksia. Nyt on käynyt niin, että Amerikan presidentillä on sellaiset valtaoikeudet, että hän päättää tänään, että huomenna Kiinassa on sellaiset ja sellaiset tullit. Tämä haastaa valtavalla tavalla Euroopan unionin päätöksentekojärjestelmä. Unionissa menee 1,5 vuotta ennen kuin saadaan direktiivi tai lainsäädäntö aikaan. Se ei tapahdu samassa aikataulussa, millä Trump tekee päätöksiä. Näin kauppapolitiikassa esimerkiksi. Tämä haastaa kyllä koko tämän päätöksentekojärjestelmän, neuvottelujärjestelmän. Meillähän on parhaillaan Kanadan ja EU-välinen kauppasopimus tuolla ulkoasiainvaliokunnan pöydällä, ja se tulee sieltä vielä nyt tänä keväänä mietintönä ulos, ihan myönteisenä mietintönä. Että kyllä näitä koko ajan tehdään, mutta samaan aikaan nyt pelikentällä on toimija, jolla on valta tosta ja noin tehdä päätöksiä, ja toisella puolella on päätöksentekijöitä, joilla menee pitkä aika ennen kuin syntyy uusia ratkaisuja. Tämä nopeat syö valitettavasti hitaat. Joo, pahoittelen tässä vähän erkaannuttiin tästä EU-budjettiasiasta, mutta meikäläinenkin on näin intohimoinen tämän asian suhteen, että oli hyvä tämäkin nostaa esille. Mutta se yhden, mikä mun mielestä olisi tässä tärkeää nostaa esille, on tämä ilmastonmuutos, mikä Sirkka-Liisa mainitsi, mutta se on sellainen, mistä paljon ollaan puhuttu, että miten voitaisiin paremmin EU-puolelta niin tukea näitä toimia ilmastonmuutoksen torjumiseksi. Mitä ajatuksia tämän osalta? Mä voisin ihan lyhyesti todeta vaan EU-budjetin näkökulmasta sen tämän hetken tilanteen. Eli nykyisellä rahoituskehyskaudellahan on sellainen tilanne, että 20% koko tästä EU:n rahoituskehyspotista niin tulee käyttää ilmastonmuutoksen torjuntaan ja tähän tehtävään työhön. Eli se ei ole tavallaan sellaista mitään omaa ilmasto-otsaketta tai vastaavaa raportia, vaan tämä on tavallaan niin kuin striimattu koko tämän rahoituksen läpi tällä tavallaan prosenttiosuudella. Oli se sitten maatalousrahaa tai tutkimus- ja innovaatiorahaa tai mitä tahansa rahaa, niin yhteensä 20% potista tulee käyttää ilmastotoimenpiteisiin. Se, että millä tavalla tämä sitten tulevalle kehyskaudelle järjestetään, niin se on tietenkin vielä auki, mutta tämä on yksi niistä koko Eurooppaa ja maapalloa koskevista haasteista, en nyt sano enää uusista haasteista, mutta tulevaisuuden haasteista, jotka varmasti täytyy ottaa myös huomioon siinä tulevan kehyksen rahoituksessa. Jatka vaan ihan lyhyesti sen verran, että kun tässä on nyt edessä tämä valkoinen paperi, jossa lukee, että ruoan ja maanviljelyn tulevaisuus, joten sisällysluettelon läpi käymällä huomaa sen, että täällä on hyvin vahvasti mukana ne ilmastotavoitteet, jotka sitovat maatalouden harjoittajia. Mutta sitten täältä puuttuu kokonaan se puoli, että millä tavalla ja millä keinoin varaudutaan siihen, että ruoan tuottamisen alueet maapallolla tulevat muuttumaan johtuen siitä, että osa-alueista kuivuu ja aavikoituu ja osalla ilmeisesti tulee liian paljon sateita. Tämä puoli puuttuu tästä pohdinnasta koko EU-päästä. Mä olen sitä ministerin kanssa monta kertaa puhunut, että tämä työ pitää saada alueen, koska me ei yhtään aikaa hukattavaksi. Me tarvitaan jatkossa, jos maapallon väestökehitystä ei saada pienenemään tai sanotaan kasvua taitettua, niin me tarvitaan 45-50% lisää ruokaa, energiaa. Kiitos yleisöstä. Onko lisää kysymyksiä? Ei, voi olla onnistunut kasvoilta ja keskustelua tähän ilmastonmuutosasiaan. Voisin nostaa myös tämän ympäristöystävällisen liikkumisen ja ylipäätään kestävän kehittämisen siitä näkökulmasta, että ihmiset tarvitsevat palvelut olisivat mahdollisimman hyvin ympäristöystävällisesti saavutettavissa. Tämmöistä toivottavasti, että siis myös lisärahoitusta näihin näkökulmiin tulevaisuudessa ei kunta.
yksi, minkä voisi nostaa, on tämä, on ollut sit, tämä rahoituspuoli, se mitä on ollut, niin Vesalle erityisesti se, että kun on ollut näitä, mainitsikin näistä mahdollisista EU-budjetin tulolähteistä, niin mitä voisi siitä sanoa, että minkälaisia innovatiivisia keinoja voisi olla tätä puolta kehittää. Joo, kiitoksia. Eli tosiaan tämä EU-budjetin rahoitus, eli tulopuolihan koostuu nykyisellään pääosin bruttokansantuloon perustuvasta omasta varasta, eli joka lasketaan jäsenmaiden PKTL:stä, se on noin 70%, ja sitten on arvonlisäveroon pohjautuva laskennallinen vara, noin 12-13%, samoin verran näitä perinteisiä omia varoja, eli käytännössä tullituloja, ja sitten on pieni joukko sekalaisia tuloja, sakkoja ja tällaisia palautuksia. Ja nyt tosiaan on tietysti ollut sitten puhetta siitä, että tähän järjestelmään pitäisi tuoda lisää tämmöisiä niin sanottuja uusia aikoja omia varoja. On puhuttu ennen kaikkea juuri ilmastoon liittyvistä veroista tai veroluonteisista maksuista tai sitten mahdollisesti digitaalisuuteen, digiveroihin liittyvistä maksuista. Tässä taas aiemmin tulee jo esille, että tämä on niin äärimmäisen tärkeä keskustelu ja tätä pohdintaa niin käydä, mutta että tässä veropuolta tämä näiden eri verojen harmonisointityö, mikä on yksi keskeisiä asioita sille, että näitä voitaisiin sitten niin pohtia mahdollisimman uusilla muutamalla, niin se etenee aika hitaasti tuolla EU-puolella. Ja se, että nämä on nyt tässä keskustelussa, niin siitä voi sitten kuitenkin olla pitkä matka, että vielä tämän kehyskauden osalta olisi mahdollista saada käyttöön. Mutta voi hyvin olla, että tässä komission tulevassa esityksessä jonkinlaisia tämän tyyppisiä esityksiä myös tullaan tekemään EU-muusiksi omiksi varoiksi. Tästähän viime viikolla julkaistiin, en tiedä, oletteko huomanneet, mutta tällainen Etlan ja Vattin yhteisraportti, hankeraportti, jossa on käynyt läpi vähän näitä keskustelussa olleita esityksiä näistä eri verolajeista ja veromuotoista, että millä tavalla ne voisi sitten sopia nyt tai tulevaisuudessa tähän EU-omisvaroiksi. Ja siinä juuri tuokin myös esille se, että tämä harmonisointi on keskeistä ja siltä osin monelta osin, vaikka joskus voisi olla jo mahdollisia, niin ei ehkä ihan vielä tässä vaiheessa olla niin pitkälti. No, Mirjo on viimeinen. Monen kertaan on tullut tässä esille ja jo vuosien myötä EU-päätökset, kun pyytyy. Puhutaan sitten budjetista tai puhutaan pelisääntöjen noudattamisesta. Minkä näette olla mahdollisuus muuttaa sitä järjestelmää, päästä siihen yhteisten pelisääntöjen noudattamiseen? Onko meillä pakko olla ratkaisuaine, että on yksimielisyys kaikista, kun tuntuu, että sitä ei saada? Ja toinen kysymys, se pelisautti jo esiin Trumpin kauppasota, että minkä näköisenä uhkana näette, jos kauppasota vielä pahenee tai oikein realisoituu? Mitä se tarkoittaa EU:lle? Lyhyesti kommentoida, että kauppasodassa harvoin on yhtään voittajia ja sitten on nämä epäsuorat vaikutukset, sit miten se vaikuttaa markkinoihin, jos Kiina ja Yhdysvaltojen välillä oikeasti nyt ollaan nähty vain pieniä alkutoimia, mutta jos laajenee ihan täysmittaiseksi, niin siinä on hyvät suuret epäsuorat vaikutukset Euroopan unionin, mutta annan eteenpäin siirtoisiin. Joo, kiitos. Nämä on molemmat äärettömän tärkeitä kysymyksiä. Euroopan unionin päätöksentekokyky. Ensimmäisenä unioni tarvitsee jatkossakin niin vahvan johtajan ja johtajuuden, että se pitää unionin yhtenäisenä. Siinä on ollut viime vuosina suurta toivomusta. Eli aikaisemmin, silloin kun olen ollut Euroopan parlamentissa, niin Ranska ja Saksa oli se akseli, joka ihan näkyvästi julkisesti toimii.
Siis tarvitaan kunnon johtaja komissioon, tarvitaan kunnon porukkaa yhdistävä johtaja jokaiselle keskeiselle johtajan paikalle, joka vaikuttaa siihen, että jäsenmaat pystyvät toimimaan yhdessä. Eli johtajuussa on se, mikä on ollut monta kertaa hukassa. Keskustelua siitä, että mitkä päätökset on yksimielisiä ja mitkä ei, sitähän nyt parhaillaan käydään, koska unionia uudistetaan. Vaikka me suomalaiset emme halua yhteistä valtiovarainministeriötä, ministeriä missään nimessä sinne unionin päälle, koska silloin meiltä ei ole sellaista taloudellista valtaa, että tultaisiin perustuslaillisten ongelmien kanssa tekemisiin. Mutta silti kannattaa katsoa, että mikä on oikea tapa tehdä päätöksiä. Onko sellaisia asioita, jotka sitten määräenemmistöllä päättäen saataisiin menemään paremmin eteenpäin. Tietysti määräenemmistö täytyy olla riittävän suuri. Tähän Trumpin kauppasotaan täällä jo aika hyvin vastattiinkin. Trump on rakentanut presidenttivaalikampanjansa suoraan sille, kuinka muu maailma on vienyt Amerikan työpaikat. Ne on lähtenyt sieltä. Ja hänen logiikansa mukaan suurin syyllinen on nämä kauppasopimukset. Ja nyt hän ajaa sitten maailmaa, Amerikkaa, vaalilupaustensa mukaisen uuden asentoon, josta ei kyllä jatkossa myy kohta kukaan. Että jos me ihan avoimeen kauppasotaan joudutaan, niin silloin on vitsipäivä vähissä. Ja varsinkin niin kuin Suomen tyyppiselle maalle, jonka ulkomaankaupasta riippuvaisuus meidän hyvinvointivaltion rahoitusta ajatellen on 40% tai enemmän. Eli me emme tule pärjäämään, jos me emme ole vahvasti vientimaa, joka saa vientituloja. Tämä valtava talouden taantuma, joka nyt koettiin 2008 jälkeen, niin siellähän meiltä puuttui 40 miljardia euroja vientituloja. Ihan suoraan 40 miljardia euroa vientituloja. Ja tämähän selitti sen, että budjetissa sitten elettiin velaksi ihan jatkuvasti. Tämä on se kaikkein tärkein meillä, että meillä ulkomaan kauppa käy ja silloin kaupalla pitää olla pelisäännöt. Aika näyttää, mihin tämä menee, mutta pahalta näyttää tällä hetkellä. Sä haluaisin sanoa tätä yksimielisyyttä erityisesti tällä niin budjetin puolella. No ihan lyhyesti joo, tosiaan voin tästä terveellisestä näkökulmasta avata, että tosiaan tämä rahoituskehys on asia, josta päätetään käsittämään yksimielisyyspäätöksellä. Sen sijaan tämä EU:n sitten vuosibudjetti, joka neuvotellaan joka vuosi, niin sehän päätetään määräenemmistöpäätöksellä, joka sitten tämän kehyksen puitteissa toimii. Mutta että tässä prosessissa usein mukana olleena, niin on ehkä yllättänyt kuitenkin se, että niistä ensimmäisten positiivisten eroavaisuuksista ja niistä välimatkoista, mikä niiden välillä eri tahojen osalta saattaa olla, niin useimmiten kuitenkin päädytään lopputulokseen ja päästään maaliin. Eli tässä budjettineuvottelussahan käytännössä jäsenmaat ensin keskenään sopivat siitä neuvoston kannasta ja sitten tämä, koska parlamentti on tässä vuosikymmenissä tasavertainen lainsäätäjän neuvoston kanssa, niin tästä lopullisesta budjetista neuvotellaan parlamentin kanssa ja alussa tämä neuvoston ja parlamentin kanta usein on aika kaukana toisistaan. Mutta että siinä sitten, kun syksyn aikana tätä prosessia käydään läpi, niin useimmiten marras-joulukuussa on sitten päästy sopimukseen, että ei oikeastaan minun aikana ole kertaakaan sanottu, että ei olisi päästy sopimukseen. Että taitaa olla jostain 1990-luvun loppupuolelta tilanne, jolloin sitten ei ole sen vuosikudjetista sen neuvottelun aikana päästy sopimukseen, vaan vasta sitten tavallaan kuluvan vuoden puolella. Että siinä mielessä niin kokisi, että kuitenkin tämä päätöksentekokyky on monessa asiassa ihan hyvä. Minä olen ollut parlamentissa aikana, jolloin Sanktteerin komissio otettiin, kun ei kykenyt mitään päätöksiä. Lisää kysymyksiä. Yksi, mistä ei ole pausti vielä puhuttu, on tämä aikataulu koskee näitä. Sä vähän, Vesa, kävit sitä läpi, mutta miksi tämä on niin tärkeä, on tietenkin, että tämä Suomen EU-puheenjohtajuuskausi lähestyy kovaa vauhtia, eli on 2019
heinäkuun alussa alkaa puolivuotiskausia ja siihen sisältyy, ollaan puhuttu sarjan kohdista, niin meillähän on omat vaalit, mutta on myös Euroopan parlamentin vaalit silloin keväällä 19 ja tarkoittaa, että silloin on uusi komissio aloittamassa syksyllä 19 ja meillä on uusi hallitus, tämä on tietenkin asia, joka myös vaikuttaa, mutta selvää on, että nämä rahoituskehykset tulee olemaan niin kuin keskeinen asia silloin Suomen puheenjohtajuuskaudella, niin minkälaisia huomioita tämän osalta onko Sirkka Liisala ja Vesa? Joo, Suomi tietysti seuraa jännittyneenä vähän sitä, että mitä asioita meille jää meidän puheenjohtajakaudelle. Esimerkiksi jos rahoituskehyksestä ei kyetä sopimaan, niin se jää sitä automaattisesti. Tässä rahoituskehyksessä ja näissä yleensä olisi aika tärkeää, että pystytä sopimaan siitä yksinkertaisesti siis syystä, että jos se siirtyy, niin ei voida myöskään sitä uutta rahoitusta ottaa käyttöön tai uuden rahoituskehyksen mukaisia rahoituksia käyttöön. Kerron nyt vaan sitten, silloin kun Suomi ensimmäisen Suomen maaseudun kehittämisohjelman sai sieltä komissiosta hyväksyttynä, 1,5 vuotta se siellä oli, ja meillä seisoi kaikki hankkeet, rahoituspäätökset sen takia, että me ei oltu yhtä viisaita kuin Itävalta oli silloin. Itävalta oli tehnyt päätöksen, että he ajaa vanhalla niin kauan, kunnes uusi tulee. Ei tullut katkosta, en tiedä oliko se oikea vai väärä päätös, mutta niin vaan se teki ja myöskin toteuttua. Meillä oli 1,5 vuoden katkos vain siitä syystä, että EU-komissio päätöksiä ja hyväksymään meidän ohjelmaa. Ja me sitten puhtaan kaulakassa katseltiin, kun muut pisti niitä täytäntöön vähän meitä viisaamaan. Tämä on niin varoittava esimerkki siitä, että pitäisi pystyä elämään sen aikataulun mukaan sopimaan asiat aikataulussa, koska aina siihen tulee sitten klappia ja tulee tyhjä käyntiä, joka on kaikkea muuta kuin toivottavaa. Joo, tässä on monta näkökulmaa tähän. Jo tullut ja se on varmaan tullut selväksi, että haasteellinen se on monelta osin. Sekä meillä on omat eduskuntavaalit ja sitten ennen kaikkea nämä EP-vaalit keväällä niin aiheuttaa sitten sellaista painetta näiden rahoituskehysneuvotteluiden loppuun saattamiseksi jo ennen tätä vaalilupaa, koska sitten sen vaalin osalta niin sinne tulee väistämättä sitten tietynlainen katkos. Eli tämä rahoituskehysneuvotteluthan käydään nyt periaatteessa jäsenvaltioiden kesken, mutta että tämä on myös prosessi, joka pitää saada EU-parlamentin hyväksyntä. Eli tämä ei ole siinä mielessä samanlainen neuvottelu, tai myös vuosimerkissä, jossa parlamentin kanssa neuvotellaan, mutta tämän jäsenmaiden neuvottelun lopputuloksen pitää sitten hyväksyttää siellä parlamentissa. Niin sen osalta se on ennen kaikkea keskeistä, että parlamentti on toimintakykyinen. Lopullinen takaraja tietenkin tälle rahoituskehysneuvottelujen päätökselle on sitten joulukuun loppuun 2020, jolloin tämä nykyinen kausi päättyy. Mutta niin kuin tässä nyt tuli esille, niin jos sinne mennään, niin sitten kyllä ollaan niin myöhässä tämän uuden kehyksen aloittamisen osalta, että se ei varmaan ole kenenkään intresseissä, että näin pitkälle neuvottelut sitten kehysiä. Mutta että kyllä tässä niin kuin Suomen puheenjohtajuuskautta valmistellaan ministeriössä, niin otetaan huomioon se vaihtoehto, että tämä saattaa hyvin olla siellä sitten myös meidän pöydällä 2019 syksyllä. Avaatko Vesa vielä vähän tätä ennakkovaikuttamista, mitä nyt tehdään, että se on ehkä asia, joka usein unohtuu, että ennen kuin komissio tekee esityksensä lopun jälkeen, niin nythän on erittäin tärkeää se työ, mikä tehdään, jotta nämä mainitut Suomen painopisteet niin tulisi siihen mukaan ja tämä lähtisi alusta lähtien niin kuin oikealle raiteelle, niin voisitko siitä sanoa muutama sana? Joo, eli oikeastaan tämä Suomenkin valmistautuminen tähän tulevaan rahoituskehyskauteen ja neuvotteluihin niin on lähtenyt liikkeelle jo reilusti yli vuosi sitten, että voisi sanoa, että siinä 2016 syyspuolella on alettu niin virkamistasolla enemmän paneutumaan ja valmistautumaan tähän tulevaan kehysneuvotteluihin. Ensimmäinen valtio
Petrihän lähetettiin eduskuntaan sitten noin vuosi sitten, eli toukokuun alussa 2017 oli tavallaan ensimmäinen Suomen tällainen ennakkokantojen linjaus siitä, että minkälaisia prioriteetteja näkökulmia tässä tulevassa kehityksessä ottaa huomioon. Ja sen lisäksi tätä vaikuttamistyötä on sitten jatkettu ja jatkettiin syksyllä, jolloin tehtiin sektorikohtaisia kantoja, eli näistä kaikista keskeisimmistä politiikka-aloista, maataloudesta, alueen politiikasta, tutkimuksesta ja innovaatiosta, infrastruktuurista ja muuttoliikkeestä, niin vaadittiin omat tällaiset ennakkovaikuttamispaperit. Ja näiden linjausten pohjalta tätä vaikuttamistyötä on tehty. Ihan alkaen täältä virkamiestasolta, niin menee sitten sinne ministeritasolla asti, kun tuolla Brysselissä on käyty ja komission edustajia ja muita tavattu. Tämä on tietenkin aivan oleellinen ja tärkeä vaihe, kun koko neuvottelukurssissa tämä ennakkovaikuttamisvaihe, joka nyt on tulossa päätökseen, niin oikeastaan toukokuussa komission esityksessä antaa, niin sitten tietenkin alkaa se toinen vaihe, kun meillä on se komission esitys pöydällä ja ruvetaan sitten peilaamaan näitä omia kantojamme niin siihen ja tekemään sitä keskustelua sen puitteissa. Tämä tosiaan on ollut pitkä prosessi ja edelleen tämä edessä vielä jatkuu, että ei tämä lopu tähän komission esitykseen. Noin korjataan sen verran, että meillä olisi sovittuna, että tulisi globaalta avastiahankkeen esittely tässä hetken päästä loppuun, mutta ennen sitä niin haluaisin kiittää meidän panelistia ja myös antaa mahdollisuuden loppusanoihin, eli jos Sirkko, Isä ja Vesa haluatte vielä jotain sanoa tai tiivistää tämän kaiken keskustelun yhteen yhdessä, niin olkaa hyvä. Joo, kiitos. Ensinnäkin kiitos tämän tilaisuuden järjestämisestä vielä kerran. Ja edetään nyt sellaista sanamme vaihetta, niin kuin täällä on todettu, että Euroopan unionissa rahoituskausi tulee uusi rahoituskausi ja unionin budjetin uudistetaan ja siellähän taustalla on myöskin unionin mahdollinen laajeneminenkin ja siitä keskustellaan sitten huippukokouksessa kesäkuussa muistaakseni. Mutta nyt itse suosittelisin sitä, että unioni tekisi tietysti välttämättömät toimenpiteet, joilla unionia ja sen päätöksentekoa uudistetaan. Unioni löytäisi EU-vaalien jälkeen vahvat johtajat, jotka sitten huolehti siitä, että unionin päätökset tehdään niin, että unionia pidetään kasassa kuulemalla ja kuuntelemalla kaikkia jäsenmaita. Sehän on hallitusten välistä yhteisöpolitiikkaa, jolla siellä päätöksiä tehdään. Euroopan unionissa on ollut vaan aina sellainen sääntö näköjään, kun tulee ongelmia, niin ensimmäiseksi sanotaan, että lisää integraatiota, lisää liittovaltiotyyppistä kehitystä. Ja kun me ei sillä pärjätä kerta kaikkiaan, me pärjätään vain sillä, että unioni rakentaa niin, että kaikki jäsenmaat kokevat olevansa siinä rakentamisessa täysipainoisesti mukana. Ja sitten pitää vain se yhteinen pieni nimittäjä aina löytää niille asioille, jotta niistä kyetään käytännössä yhdessä sopimaan. Koska sopimalla syntyy kestävää politiikkaa. Enemmistöpäätöksiä tarvitaan tietyissä asioissa, mutta se helposti sitten johtaa, jos niitä on sellaisilla alueilla, missä ei saisi jakautumista kovin helposti olla, niin se kannattaa myöskin harkita tehdä. Tehtävän kannustan, kiva ja kiitos, että tulette täällä mukana, mutta käydään vieläkin enemmän vaan tätä kansalaiskeskustelua, koska silloin kun unionista ei ihmiset tiedä, niin siinä on vähän sama asia kuin tässä sote-uudistuksessakin tulee pelko housuun, niin tarkoita sitä, että ei osaa suhtautua oikein eikä väärin, kun ei tunne asiaa riittävästi ja unionin kohdalla juuri tämän ongelman. Siksi tämän tyyppistä toimintaa tarvitaan. Kiitoksia. Kiitoksia minun puolestani tähän. Näihin sanoihin on helppo yhtyä myös tätä virkamies näkökulmasta, että tämä rahoituskehys on tietysti tämän tulevan vuoden ja ensi vuodenkin varmaan yksi keskeisimpiä EU-asioita ja tällaiset tilaisuudet on tietysti erinäisen tärkeitä. Viesti siitä, mitä EU:ssa tehdään ja mihin sitä rahaa käytetään, niin saavuttaisiin mahdollisimman monen ja se ei olisi sellainen tuntematon, suuri tuntematon se EU-budjetti, vaan vaikka se välillä vähän sekavalta näin asiantuntijan näkökulmasta saattaa vaikuttaa, mutta että omalta osalta varmaan täytyy pyrkiä myös virkamies näkökulmaa ja sit sitä kautta tuomaan esiin tätä EU-budjetin merkitystä niin tähän kokonaisuuteen. Ilman rahaa ei ole mitään.
omasta ja Eurooppa-kerrotuksen puolesta niin olisin kiittää Hämeenlinnon hyvästä yhteistyöstä ja teitä kaikkia siitä, että olette tulleet tänne. Kuten Sirkko-Liisa sanoi, tämä keskustelu on äänettömän tärkeää tästä asiasta sosiaalisessa mediassa, niin näkyy, niin jatkuu tuolla mun EU-hashtagilla ja EU-tulevaisuus. Eli jatkakaa keskustelua ja nyt kuulta sitten lopulta Avastian hankkeesta tässä lopuksi. Miten me nyt sitten tämmöisessä tilanteessa
miten me pystytään kasvattamaan meidän yritysten toimintaa tällä alueella. Jos menee Hämeeseen, niin täällä on yksi semmoinen pieni haaste, että me ei ole kauhean hanakoita tekemään yhteistyötä. Että hämäläisyyteen kuuluu aika lailla se, että itse pystyy tekemään. Ja samoin tämmöinen verkostoituminen ja yritysten yhteistyö, niin se on liian vierasta täällä. Ja se on ainoa tapa, että jos me ruvetaan miettimään kansainvälisiä markkinoita, niin me pitää tehdä niitä yhdessä. Tässä on myös semmoinen käppyrä, joka näyttää meidän maakunnan kilpailuprofiili. Me ollaan semmoinen keskiverto maakunta, jopa työllisyystilanteessa pikkusen parempi kuin Suomen maakunnat keskimääräisesti. Mutta se, missä me jäädään rajusti alas, on TK-panostukset. Ja toi on vielä harhaanjohtava, että jos tuossa lukee 71 tämä suurin luku, niin Uusmaa taitaa olla 300. Niin se tarkoittaa sitä, että meillä on tämmöisiä todella vahvoja TK-panostus- ja kasvumaakuntia. Eli tämä on oikeastaan se, että jo ensimmäinen asia, että pitäisi saada tämä asia kääntymään edes tuonne keskimääräiseen tasoon. Tässä on tietysti yksi sellainen haaste, joka näkyy, eli kaikki meidän yliopistokaupungit, niin ne on pääsääntöisesti tämmöisiä TK-intensiivisiä kaupunkeja tai alueita. Ja tämä niin kuin nostaminen, että otetaan vaikka Etelä-Karjala, joka nyt ei mitenkään kauhean iso maakuntana on, mutta johtuen siitä, että siellä on tiedeyliopisto, niin se on muistaakseni kolmanneksi suurimmat TK-panostuslukut, ja kertoo vaan, että se kerran vaan toi tutkimus ja yliopistotoiminta tätä hommaa. Samoin kun lähdetään katsoa sitä, että meidän vientilukuja, millainen maakunta tämä ollaan, niin ollaan täällä puolenvälin alapuolella. Tässä on tietysti otettava myös huomioon, että tämmöisiä lukuja katsotaan ja maakuntien koko. Mutta jos otetaan samankokoiset maakunnat, niin siitä huolimatta me ollaan siellä jälkijoukoissa. Ja näissä vientiarvoissa, niin meillä otetaan vaikka SSAP tällä maakunnan, niin se on aika iso merkitys näihin lukuihin. Meidän iso haaste on se, että meidän PK-yritykset eivät ole pääsääntöisesti vientiyrityksiä. Jos mennään tuon naapurimaakuntaan Päijät-Hämeeseen, niin siellä on selkeästi PK-yritykset myös vientiyrityksiä. Tämä globaali yksi tavoite, tällaisista voisi sanoa tärkeä tavoite, että me saataisiin tämä PK-sektori uskaltamaan vientialalle. Ja se ei synny ilman, että siinä tehdään tiivistä yhteistyötä. Tässä on nimittäin näkymä siitä, että monta yritystä meillä on täällä Kanta-Hämeessä, jotka tekevät luokitellaan vientiyrityksiksi, se on aika pieni tuo luku. Sitten kun lähdetään katsomaan, että millaisia kasvuyrityksiä meillä on. Tämä on eräästä järjestelmästä otettu luku tai otos, antaa kuitenkin oikeaa suuntaa siihen. Eli kun 2017 noin tilinpäätösluvut on vielä tiedossa, niin ei pystytä sitä vielä vertoa, mutta jos katsotaan, että 2015-2016, niin Kanta-Hämeestä löytyi 125 yritystä, joilla oli liikevaihdon kehitys 20% tai enemmän. Liikevaihto oli yli 1 000 000 euroa, teki vielä positiivista tulosta. Tämän kun vielä sitten muuttaa niin, että katsoin, monta niistä yrityksistä oli sellaisia, jotka tekivät vientitoimintaa, niitä oli vain 9. Ja semmoinen detalji, että näistä 9 4 Forssasta, joka on aika yllättävä tieto, mutta kertoo, että siellä innovatiivista PK-toimintaa aika lailla, vaikka muuten näistä kaupunkiseudusta, niin on ehkä semmoinen haastavin. Mutta sitten kun mennään tähän tavasta globaalin ajatukseen, niin se, että me ollaan kerätty sinne keskeisiä toimijoita, eli
lähtökohta, että myös toimialojen kärkiyritykset siinä mukana. Ja tosiaan lopussa niin näytän yhden esimerkin siitä, miten tällaisten kärkiyritysten avulla on tietty toimiala saatu aika hyvä kasvu. Idea tässä käynnistettiin tammikuussa, tämä on se, että noin kerran kuukaudessa tämä ohjausryhmä kokoontuu ja mietitään ja tunnistetaan niitä markkinamuutoksia ja mahdollisuuksia. Ja lähdetään niin kuin tämmöisiin nopeisiin kokeiluihin, joilla sitten voidaan testata ja ennen kaikkea synnyttää sitä henkeä, sitä yhteistyötä, jota viedään eteenpäin. Muutenkin voidaan, jos ajatellaan näitä kokeiluja, niin Kanta-Hämettä pitäisi sinänsä ideaalisena laboratoriomaakuntana. Eli tämä kokoluokassa on sellainen, että pystytään hyvinkin, puhutaan nyt esimerkiksi tässä liikkumisesta, missä on tämä älykäs liikkuminen ja tietysti tuo kasvukäytävä asia. Niin täällä pystyttäisiin testaamaan vaikka autonomista liikenneratkaisua. Eli me ollaan ensinnäkin lähellä, meillä on kolme hiukan kaikki erilaista kaupunkiseutua, niin me pystyttäisiin ottaa erilaisia asioita, vaikka tutkia sama asia kolmessa eri kaupunkiseudussa ja katsoa, millaisia tuloksia siellä syntyy. Mutta joka tapauksessa niin ideana on kokeilut, selvitykset, mutta se, että me otetaan sieltä sellaisia toimialoja, joissa meillä on ihan selkeästi mahdollisuuksia. Ja tämän osalta esimerkiksi kiertotalous, niin meidän pitää nähdä se todella tämmöisenä ekosysteeminä. Jossain vaiheessa puhuttiin klustereista, mutta tämä nyt on vähän laajempi. Miettii, että miten tekin koette, että mitä on kiertotalous. Jos sitä lähtee niin miettimään teollisuusalana, vaikka se menee aikalailla matriisina läpi, eli jokaisen yrityksen pitäisi miettiä sitä kiertotalousomaa ihan samalla kuin cleantechia. Mutta silti sehän ensinnäkin se on niin filosofinen ajattelu, ja mietitään se, että kun tuotetta suunnitellaan, niin siinä otetaan tämä kiertotalous huomioon. Autoteollisuus on oikein hyvä esimerkki siitä, että se otetaan jokainen komponentti huomioon, että mitä se tarkoittaa siinä kiertohommassa. Mutta kuitenkin lähdetään siitä, että se kiertotalous, mitä sillä materiaalien uusiokäytöllä tapahtuu, se on vaikka, otetaan tuon Riihimäeltä, niin toi Fortumin Festeprosis. Sehän on laitossa niin tuodaan materiaalia, joka jankoja ostetaan, kehitetään, irrotetaan ja viedään eteenpäin. Meidän pitäisi nähdä tämä koko prosessi sillä viisi, että miten me saadaan hyödynnettyä tuotua ne kaikki materiaalivirrat tähän kiertotalous, kutsutaan tehtäväksi. Mutta ennen kaikkea, miten se tulee ulos tuotteita tai materiaaleja, raaka-aineita, miten niiden hyödyntämistä mietitään. Esimerkkinä siellä on vaikka muovirakeet, mitä näissä asioita syntymään. No toinen asia, mitä meidän pitäisi kiertotaloudessa ajatella, että sehän pitäisi olla ensinnäkin se, että se kiertotalous, sitten vaikka tämä Riihimäen laitos, niin miten me pystyttäisiin esimerkiksi metalliteollisuus tekemään sinne tuotteita, komponentteja, jotta me voitaisiin niitä tehtäitä viedä ympäri maailmaa. Ja toinen asia, että meidän tämä know-how, osaaminen kehittyy sillä tavalla, että me pystytään niitä laitoksia viemään ulkomaille. Eli siltä osin pidetään tätä kiertotalousasiaa hyvin tärkeänä, koska se pitää nähdä kokonaisuutta, mitä kaikkea se voi tuoda mukana. Tässä on esimerkki, noin 10 vuotta sitten Päijät-Hämeessä niin käynnistettiin tämmöinen viljaklusteri. Ja se on poikinut paljon pk-yritykselle liiketoimintaa, pienpanimon toimintaa, leipomon toimintaa. Ja siinä oli itse asiassa ideana se, että siellä oli muutama kärkiyritys, Fazer ja Hartmann, jotka lähti tähän klusteriin vetureiksi. Ja siinä on koko niin maanviljelys, logistiikka ja tuotanto ja kauppa, kaikki siinä on mukana ja lähteneet kehittämään sitä toimialaa ja rakentamaan sitä sekä lokaalia, mutta myös globaalia teollisuutta.
Ja tämä on tämän tavassa globaalin ajatus, että me näitä, on se sitten metalliteollisuus, on se sitten elintarviketeollisuus tai kiertotalous, niin me rakennetaan tämän tyyppisiä sitten ekosysteemejä, jotka ruokkii sitten meidän näitä pk-yrityksiä, pystytään synnyttämään kansainvälisiä yrityksiä, jotka pystyy viemään tätä osaamista eteenpäin. Tuossa mä ajattelin hiukan tähtää tai vaikuttaa tähän meidän tavassa globaaliinkin, niin ne isot kysymykset, mitä täällä pitää tehdä, esimerkiksi tämän maakuntauudistuksen osalta, niin tämähän on aikamoinen muutos. Ja tällä hetkellä niin näistä maakunnista tulee entistä itsenäisempiä, niin voidaan varmaan sanoa siten, että siiloutuu Suomi ainakin hetkellisesti tässä. Eli me tullaan siitä taistelemaan, että meillä on yrityksiä ja ne on tämän alueen kasvun vetureita. Me tulee olemaan raju kilpailu osaavasta työvoimasta. Se on myös linkki siihen, että jos me osaavaa työvoimaa, niin yritykset sijoittuu tälle alueelle. Meidän oppilaitosyhteistyötä pitää kehittää entistä enemmän. Se on tae siihen, että on tuotekehitystä ja innovaatiota. Täällä on isoja kysymyksiä, elinkeinoyhtiöiden rooli, mitä niille käytän maakuntauudistuksen myötä. Mutta myös sellainen asia, joka pitäisi aina muistaa, että matkailu, joka täällä Kanta-Hämeessä on aika vaisua, niin se ei ole pelkästään matkailuelinkeino, vaan se on alueen markkinointi ja sen eteen myös vahvaa tekemistä. Hämeenliiton lehti Tahto on mun mielestä sinänsä huippu. Tuo ainakin nimi on valittu hienosti. Eli kyllä tämä kaikki on kiinni siitä, millainen tahto meillä on, mitä me yhdessä lähdetään tekemään. Tuossa nyt kahden vuoden aikana, niin tässä tavassa globaalin osalta, niin me pyritään siihen vahvasti, että me saadaan levitettyä tätä tahtoa tehdä ihan konkreettisia asioita. Kiitos. Jos on jotain kysymyksiä, niin kyllä pyrin vastaamaan. Jos ei, niin hyvää Eurooppa-päivää. Tilaisuus on päättynyt, eli kiitos kaikille.